Markkinamiehet esittävät eläinaktivistit vapaina, poliittisesti aktiivisina ja onnellisina kansalaisina. Mutta mikä on totuus? Oikeutta lihantuottajille on saanut haltuunsa järkyttävää kuvamateriaalia, joka paljastaa, miten oikeutta eläimillä aktivistit oikeasti elävät. Varoitus. Seuraavat kuvat eivät sovellu heikkohermoisille. Aktivistien sitisinku-yksiössä näkyvät perusongelmat, kuten ahtaus, likaisuus, virikkeettömyys sekä yksilöllisen hoidon mahdottomuus. Aktivistien asunnossa oli todella likaista. Keittiössä oli siivotonta. Ruoan tähteitä ja roskia oli jätetty ympäriinsä. Aktivistien keittiössä oli uskomaton määrä banaanikärpäsiä. Epäluonnolliset olot ja ahtaat tilat aiheuttavat aktivisteille häiriökäyttäytymistä. Kuvaajien kamerat tallensivat erään aktivistin, joka käveli ahdistuneen näköisenä ympäriinsä vailla päämäärää. Lopuksi tämä onneton aktivisti vajosi maahan sätkimään, aivan kuin sairauskohtauksen saaneen. Erittäin sairaat aktivistit kituivat hoitamattomina. Osa heistä oli jo liikuntakyvyttömiä ja heidän ympärillään erilaiset ruumiin nesteet olivat sekoittuneet sängyn pohjaa peittävän julistekerroksen kanssa. Asunnossa oli hyvin huonossa kunnossa olevia aktivisteja. Heillä oli hoitamattomia avohaavoja, paiseita ja he olivat semisti halvaantuneita. Aktivisteilla oli haavoja ja heissä oli tappelun jälkiä. Äärimmäinen turhautuneisuus ja täydellinen virikkeettömyys ilmenevät häiriökäyttäytymisenä, jonka pahin muoto on kannibalismi. Toisten aktivistien pureminen ja alempiarvoisten kämppäkaverien kiusaaminen ja alistaminen ovat valitettavan yleisiä. Emme enää ikinä halua avata aktivistien kotiovia ja kohdata näitä kärsiviä, elämänhaluttomia yksilöitä. Asian ei tarvitsisi olla näin. Me voimme muuttaa kehityksen suuntaa ja alkaa kohdata